Tässä pikainen toiminnallisuuksien esittely Rocket Bank East pankkiautomaatista. Ensimmäisenä luonnollisesti valitaan kirjautumistapa, tässä tapauksessa tunnuksilla, koska korttini on hukassa. Nyt kaikki silmät kiinni, kun laitan salasanan. Elän aina velaksi, joten pääsen sisään vain credit-tilille. No niin, nyt kun päästiin sisään, on aika velkaantua, maksaa velat ja velkaantua vielä kerran uudelleen. Tiedän, että kuulostan vähän Sly Cooperilta, mutta nimeni on Jesse Pinkman. Yritin rikastua salamurhaamalla yritysjohtajia ja sijoittamalla ennen ja jälkeen murhaamista, mutta nyt asun Sandy Shoresissa Trevor Phillipsin autotallissa. Onneksi Rocket Bank myönsi minulle 5 tonnin luottorajan, että pystyn maksamaan Trevorille vuokraa, näin kerran kun hän potki liivijengiläisen naaman sisään, enkä tahdo samaa kohtaloa kuin se raukka sielu. En kyllä nyt halua mitään tapahtumia katsella. Tulee vain paha mieli. Oho, nyt on kyllä käynyt joku virhe, kun tili jäi 100 plussalle.